se henkilökohtaisesti tästä illasta, että näen niin monia ystäviä täällä. Mä näen monia Herran palvelijoita tänään. Jumala, jos te sitten lähettänyt palvelijoita tänne, jotka Herran työtä tekevät ja jotka Jumala käyttää, jotka on pyhällä hengellä voidempia. Tietääkö se tänään sen, että kun te tulitte tänne, niin te olette pyhän hengen läsnäolon tullessanne. Te olette pyhän hengen astioita jokainen. Kiitos Jumalalle. Siitä mä olen hyvin iloinen ja kiitollinen Jeesukselle. Hyvin monta. Ajattelen eri puolilta, että Suomeen jopa voisi mennä ihmisiä on. Siellä oli, Hämeenlinnasta siskoja, tervetuloa tänne. Joo, ja siellä on Keijo Kärsönen ja Raimaa takana. Siellä purkki joku vekottimen kanssa kuvaa siellä jotain. Mikko veli siitä, Romankin Mikko, joka tekee tuolla Venäjällä työtä siellä Venäjän romanienkin keskuudessa sekä myös muualla siellä ja Keijo. Jumala käytetään. No niin, ja Herran paljon eri puolet. Mä iloitsen siitä, kun sydämestä mä olin iloinen. Tiedättekö, että siis täällä on edistään yksi semmoinen ihminen, johon Jumala, mä ihan varma muista, että oliko se viime yönä vai eilen. Kerrota, että täällä on yksi ihminen sellainen, ollut todella vaikea. Sä oot sanonut monta kertaa tullut Herraa etsimään. Eikä vielä apua ole siihen asiaan tullut. Jumala jotakin puhuu, että tänään on sun iltasi. Se semmoinen ihminen, jolla on todella ollut, niin kuin, sä oot ihan jopa sanonut suoraan, että sä oot jo vähän syrjy yrittämään. Mutta älä väsy. Sä oot täällä paikan päällä nyt tänä iltana. Herra on täällä. Jees on täällä. Ajatelkaa, me ollaan, missä 23 on, kun ollaan Jeesken nimessä, niin Herra itse paikalla. Ja sitten tästä Raimokin on tuoreita tulti sieltä siellä. Raimo oli käymässä Intiolla ja siellä oli oikein väkevästi pelastunut. Ja kymmeni ei kun nyt elämässä. Joo. Ja siellä on tosi voimakkaasti Jumalan työ menee eteenpäin tuolla Intiassa ihan. Että näettekö, että pyhänkin vaikuttaa kaikella maailmalla. Se on väkevä juttu. En tiedä sitten, kun tuo Herra on tämmöisen tilaisuuden, niin kiinnostaa yleensäkin henkilökohtaisesti aika paljon on parantunut ihmeitä. Jumala on alkanut tekemään niitä eri puolilla. Syöpäsairaat on parantunut useita peräkkäin. Ja sellaisia kaikkia tämän tyyppisiä tulehduksia on. Herra on koskettanut näistä ostanut ihmisiä. Nyt minulla on yksi ystävä, joka, oliko se nyt tuo Suvi sisar, niin saattaa tehdä senkin Jeesukulaa, se on niin hänen siskonsa tytär. Ja sä olit silloin, oliko, milloin sä olit täällä, kun Jumala on? Marraskuun muistaakseni ja joo. Sä sanoit illoin, että... Tule tänne, kerro miten sulla tapahtui, milloin se oli? Eli joskus marraskuussa mulla oli tää vasen olkapää kipeä ja silloin Jussi sanoi, että täällä on joku, jonka vasen olkapää on kipeä tai sairas. Ja mitä siellä oli se olkapää? Sä käskit... Joo, no se oli... Tää oli niinku irti, että tää roikkuu. Mä laitoin sen niinku joka päivä monta kertaa tällain takaisin. Mun lapaluu oli tää irti. 3 vuotta oli kauhean kipeä ja sitten Jussi sanoi, että jollain on vasen olkapää kipeä ja käski liikuttaa sitä ja sitten mä seisoin tuossa mun äitin vieressä ja äiti sitten tökkäsi mua näin, että liikutan nyt ja sen jälkeen mun olkapää ei ollut yhtään kipeä, se on parempi kuin tää toinen. Aamen, kiitos Jeesus! Parempi kuin toinen vielä, ajatellaan, Jumala teki vielä parempi kuin alkuperäinen. Eikö se hauskaa? Tämmöinen on meidän Herramme Jeesus. Kiitos sinulle Herra siunantoon. Antorikin meinaa innostua. Joo. Kiitos Jeesukselle. Halleluja. Mitäs tuota niin, kiitos Herra. Siellä on Espoosta rakas veli siellä. Terve. Tuota niin. Haluaisiko tuota Raimo, sehän voisi kertoa lyhyesti jotain niistä matkasta. Ihan tuota, mikä, mitä siellä on. Joku semmoinen pieni, semmoinen kova vauhti, kun sulla tapahtuu siellä asioita. Niin. Kerro meille, sä nyt enemmän. Emme varautunut tähän ollenkaan, mutta ei, sanotaan, että 1,5 viikkoa oli aikaa töittävammassa käydä Delhin alueella ja meillä avautui ihan uusi työalue. Siellä ja on tähän mennessä palkattu 4 pastoria ja nämä lähtee toimimaan aika laajalla alueella ja kauimmaiset koulutettavat oli 1,000 kilometrin päästä. Ja olisit päättänyt kuitenkin, kun ei tiennyt yhtään, mistä on kysymys, niin aluksi, että mitä on niin odotettavissa, että valkoihosta ei voi ottaa kyliin, että sieltä tulee pastorille muuta lähtöjä. Mutta jostain syystä oli joku kyläkokous järjestetty ja useita itse asiassa. Ja kaikessa pelastui ihmisiä siinä keskimäärin 15 pieniä kokouksia, mutta kun puolet on pelastumatta, vaikka kaikki havutumme uskoon, niin niin meillä oli ihan sellainen läpimurtotilanne, että ilmapiiri muuttui nopeasti, kylissä nyt ne pyytää äkkiä uudestaan ja sitten pastori pommittaa. Me
meidän koordinaattoria koko ajan, että on saatava niin kuin nopeasti tänne ja jatketaan näitä koulutuksia. Ja oli ihan mielenkiintoista, kun itse todisti sitten parantumisesta, niin siinä kokouksessa 6 ihmistä todisti ne parantumiset. Niistä erikoisesti mä en jäänyt sitten enää miettimään, mitä kaikkea niin kipuja lähdet niin kuin merkitsi. Siellä takana voi olla vaikka mitä, mutta kivut lähtee ja sen huomaa heti. Ja Jumala toimii. Joo, kiitos. Näettekö, Jumala toimii Intiassakin, vaikka on Suomessa. Tällainen meri Jumala, me hallitsee asioita. Kiitos Jeesukselle. Hyvä, kun te näitä, niin nyt tehdäänkin on niin sillä, että nyt on Antero-velikus ja on kyllä sitä tässä varmaankaan varo, mutta kai me täytyisi laskea, kun se innostuu tuo Antero. Niin. Hän on Herran profeetta, ja yhdessä Antaron kanssa kiertää eri puolelle. Jumala käyttää Antoraa väkevästi. Hän on omalla palvelutyöllään. Se on ihan, että me saamme näin. Herra on jahtunut johdat on näin paljon yhdessä meidän ihmistä, jotakin Jumala varmasti puhuu meille nyt. Ole Antero hyvä, sopiko niin, että olet sinulle? Mistä tämä tarvitsee?